Mä otan teidät sut mukaan syömään rapuja. Me ollaan uudestaan Zarassa. Nyt on aika mennä pyhään rapuun. Pattokaasissa ruoka tuodaan tähän pöytään. Sä mietit, että sä tuut tänne, niin kansi tehdä siihen. Huomenta. Kello on 7:13. Mä oon taas nukkunut liian vähän, mutta tää on nyt ihan mun oma moka, koska mä oon lähdössä nyt Helsinkiin. Mä otan teidät mukaan. Ja nyt mä muuten avaan nää kiharat, koska mua aistaa olla kameran eessä näillä pampuloilla. Mä en oikein tykkää näistä. Mä otan teidät siis mukaan nyt Helsinkiin. Me lähdetään päiväreissulle. Eli 8:30 lähtee juna. Mä luulen, että mä kerkin siihen ihan hyvin. Mun pitää nyt tässä meikata sellainen koko päivän pysyvä meikki. Ja mä mietin, että kumpaa näistä meikin kiinnityssuihkeista mä laittaisin sit lopuksi. Mennäänkö mä Holy Crabissa? Mä en tiedä, ootteko te kuullut siitä rapuravintolasta. Siis ihan sika hauskan näköinen rapuravintolapaikka. Ehkä vähän jopa silleen ällö, koska sulle tuodaan niin paljon silleen ruokaa siihen eteen. Ai niin, tää on pysyvän meikin salaisuus. Ja sit tietenkin noi kiinnityssuihke. Mulla on myös lista, mitä mun pitää pakata mukaan. Tiedättekö te, päiväreissut on silleen vaikeita, että mitä kaikkea sinne kuuluisi ottaa? Nyt aletaan olen lähellä sitä pistettä, että mun meikki alkaa olemaan valmis. Ainakin mitä mä nyt oon laittanut silleen ylös, että mun pitäisi pakata, niin on käteistä, kamera, totta kai, sit huultenrajauskynä, hajuvesi, peiteaine, laturi, kuulokkeet, purkka, vesipullo. Niin mä luulen, että noilla mä varmaan pärjään aika hyvin päivän Helsingissä. Siis kattokaa, mulla on siis joskus ollut Macin highlighter, se oli ihan hyvä, sitä mä en enää ikinä kuitenkaan ostanut uudestaan. Sitten mulla on tää Mary Luminizer ja sit mulla on tällainen Kattarisen, missä ei enää ole edes kantta. Tää on ollut ihan mun lemppari. Mun pitäisi ostaa tätä lisää, koska täällä on oikeasti enää vaan tällaista niinku palaa jäljellä. Kohta mä teen mun silmämeikin. Sitten pitää keksiä vielä vaatteet, mitä laitetaan päälle. Kello on nytten 7:27. Ennen kuin mä vielä laitan mitään setting sprayta, niin tässä on nyt laukku, minkä mä otan mukaan. Ja mä pakkailen tänne nyt juttuja. Siis mun yksi lifehacki on se. Yleensä purkkapussit on tällaisia isoja. Niin mä otan aina purkat mukaan silleen tällaiseen pastillirasiaan. Että tuolla on nyt purkkaa sisällä, niin sit se mahtuu tällaiseen pikkulaukkuun mukaan, jos lähtee päiväreissulle. Mulla on ehkä asu kunnossa ja mä laitan tätä, koska tiedättekö, että tää on sellainen setting spray, mikä vähän menee naamalle silleen räiskiten, ja tää on enemmän sellainen, tää menee enemmän sujuvammin kasvoille, koska tää on sellainen hiuslakkotyylinen. Kohta lähdetään, mun pitää vaan antaa tän settautua rauhassa. Moi rakas, Mä vähän epäröin sitä, että laitaks mä toppatakin päälle vai en, mutta onneksi mä laitan, koska täällä on kylmä. Kuten te näette, täällä on lunta. Mitä ihmettä, mistä tää lumi vaan tuli? Mä ajattelin tässä junamatkalla vähän katsoa kysymyksiä ja kommentteja, mitä mä oon teiltä saanut. Ja kiitos niistä ihan älyttömästi. Ja kiitos tästä kommentista. Siis mä meinasin oikeasti pyörtyä, kun mä näin tän. Mä olin ihan silleen, että mitä sinä te ootte kultaa. Ja nyt mä otan teidät mukaan Zaraan. Ja mikä näistä asuista olisi kaikista kivoin? Tiedättekö? Okei, mä oon sanonut tästä kyllä teille aikaisemminkin, mutta aina itsepalvelukassoilla on tosi masentavaa se, kun ei osaa viikata vaatteet yhtä nätisti kuin ne myyjät osaa. Voitteko oikeasti kuvitella, miten paljon täällä on ihmisiä tällä hetkellä, koska Stokkalla on hullut päivät, eli jäätävät alennukset, Forumissa on forumfestit, ja kattokaa, täällä on Sinisabotage, ja Sokoksella on 3+1 päivä. Tilanne on nyt se, että mä oon käynyt vähän shoppailee, siis koska multa meinaa loppua akku, niin me tultiin tähän Vaakuna-hotelliin, lataan puhelinta. Tää on kätevää, koska täällä on pistorasia, niin saa tän lataukseen. Nyt siis mun asuhan on aika valkoinen ja me mennään sinne Holy Crabiin, ja jos te olette nähnyt TikTokista tai jossain somessa videoita siitä Holy Crabista, eli se on sellainen rapu meren elävä ravintola, missä niinku saa ison annoksen kaikkia meren eläviä ja sit niitä pääsee syömään, niin mulla on valkoiset vaatteet. Mitä niille käy siellä? Koska oikeesti mulla on tää paitakin valkoinen. Mä oon ehkä nähnyt, että siellä saattaa saada sellaiset laput tähän, niin sit ei mene paitasotkuun. Mä otan ihan vaan vesipullon, eli mä otan varmaan tästä tänne. Noin näyttää kivoilta noi kaikki vaaleanpunaiset juomat tässä. Mun asu on patukka. Koska oikeesti oisittepa tuntenut, miten kylmä on aamulla. Te näitte, siellä oli lunta maassa. Täältä näyttää City Center. Täällä on vähän vaikea. Siis toi on ihana, kun tossa on noita vaaleanpunaisia kukkia. Te näette ne ihan kohta. Mut mä en tiedä, että onks nää edes aitoja. Ne on tekokukkia, joten ne ei oo enää niin hienot sittenkään. Tadaa! Me ollaan uudestaan Zarassa, koska Valde tarvii housut. Sillä tuli reikä housuihin. Multa ei kysytty postinumeroa. Mulla oli sovellus, mitä mä käytin.
rapujuhla tai se ravintolavaraus on siis kello 3. Ja nyt mä tuun näyttämään teille Stockmannin ja miten hullu meininki täällä on, koska täällähän on hullut päivät. Tiesittekö te muuten siniset rekkarit, mitä saattaa Esplanadilla nähdä, tai no ihan missä tahansa, että mitä ne tarkoittaa, koska mä en esimerkiksi 5 vuotta sitten tiennyt, niin mä voin jakaa tämän tiedon teidän kanssa, ehkä te tiesittekin jo, mutta ne on diplomaattiautoja, eli vaikka suurlähettiläiden autoja. Kello lähenee 3 ja nyt on aika mennä pyhään rapuun, eli Holy Crabiin. Me kävellään tällä hetkellä Espaa pitkin, ja siis toisaalta oikeasti kiva. Me mennään 3, niin tää on tosi myöhäinen lounas. Meillä on ihan älytön nälkä, koska me ei ole nyt syöty tässä silleen melkein koko päivänä oikeastaan käytännössä mitään. Niin nyt on iso nälkä ja ihana päästä syömään. Mutta oikeasti mitä nälkäisempänä ravintolaan menee, niin sitä paremmalta se ruoka maistuu. Ja kämpi eessä on jotain tällaisia karkkitarjoilijoita. Jos olisi tosi kova nälkä, niin voisi syödä noita. Siis saakohan tuolta mitään jälkiruokaa? Vaikka siis ei varmaan jaksa. Ai saa. Sieltä jo. Ootko nähnyt niitä alkudrinkkejä? Nyt aletaan olla pyhää Holy Crabia lähellä. Ja katsotaan minkälainen ensitunnelma tästä on, kun tulee sisälle. Ensimmäinen asia, minkä huomasi, kun tuli tähän sisälle, on tää ravintolan tuoksu. Koska täällä on ainakin tosi voimakas ravun haju, mutta se ei ainakaan mua ollenkaan haittaa. Täällä on nyt menu. Mielestäni toi kachun ehkä kuulosti, tai sit se korean tyylinen parhaimmalta. Siis joo, mä en tiedä minkä se otti se Emieni silloin. Mähän on iso Emienin fani, niin Valtsu katsoo nyt sen TikTokia, että mitä kaikkea Emieni nyt otti silloin, kun se kävi täällä Suomessa. Nälkä on kova ja ootan vaan ihan sikapalja. Mun mikit päätti feilata mut kattokaa, siis se ruoka tuodaan tähän pöytään. Se on mun mielestä tosi erikoista, mut ihanaa. Me otettiin nyt se setti, missä tulee hummeri mukaan, koska mä ainakin tykkään ihan älyttömästi hummerista ja niin tykkää Valtsukin. Ja sit me halutaan ehdottomasti maistaa näitä Emianin drinkkejä, mitä ne oli tilannut. Ja noi näyttää niin hurjan hyviltä. Ja siis kattokaa, en kestä, miten järkyttävän iso kokoinen tää drinkki on. Ja täällä on siis jotain ananaspaloja myös seassa. Ja toi Emianin TikTokissa siinä näkyy, että niillä oli joku sellainen drinkki, missä oli myös karkkeja. Mutta se kuulosti aika överimakealta, niin sillä nyt ei mennä tänään. Onpa hyvä. Tää juoma on ihan älyttömän hyvä makusti. Tuo juoma oli siis tosi makeata, mutta siis älyttömän hyvää, jos tykkää sellaisista makeista. Tuli vähän joku kirpeä hedelmäkarkki mieleen siitä. Mulla on myös teille vähän esiteltävää, koska me saatiin työvälineitä pöytään. Eli tää on tällainen isommat sakset, millä leikataan hummeria, että sen saa rikkisen kuoren. Sitten saatiin tällaiset pienemmät sakset. Ja sitten tällaiset pihdit tai tällainen niinku tökki vaan, millä voi sit tonkia ilmeisesti niitä ravun suolia pois ja kuoria pois. Sitten äsken mä näytin ruokalappua, mistä mä olin tosi innoissani. Sitten saatiin myös käsineet ja käsipyyhettä. Ja sitten tällainen ämpyrä, eli ämpäri, mihin voi heittää kaikkea roskia, mitä tulee, kun syö rapuja ja mereneläviä. Hyvä olla. Mä varmaan selvitän mun valkoisen asun kanssa. Ai niin, ja täällä on kuulemma Helsingin parasta valkosipulileipää. Ja me otettiin sitä. Me otettiin tähän muuten dipattavaksi toinen kastike, ja sitten toinen kastike on tossa, missä on sekoitettuna tuohon pussiin. Kattokaa, kun ne tuodaan tähän. Siis tää oli ihan sika-ihanaa, kun se vaan kaadettiin tuohon pöytään toi ruoka. Mutta joo, siis kastikkeet, mitkä me otettiin, niin oli ne 2 suosituinta kastiketta, mitä noi tarjoilijat sit suositteli. Niin mun mielestä se on aina hyvä valinta, jos menee uuteen paikkaan, niin menee sillä, mikä on se suosituin tai mitä tarjoilija suosittelee, koska ne osaa suositella hyvin. Mutta nyt päästään oikeasti ruoan kimppuun. Tällaisia pitäisi olla pastaravintoloissa. Ai niin, hanskat. Mä jouduin avaamaan hanskat saksilla, koska toi oli niin tiukassa kiinni toi paketti. Mutta siis yleensä aina, ennen kuin mä alan syömään, niin mä laitan aina ekana servetin niin kuin jaloille. Mutta nyt kun tässä oli tällainen erilainen varustautuminen, niin mä oon tehnyt ihan väärässä järjestyksessä niin kuin mun normirutiinin nähden tän, niin mä laitan servetin vasta vikona. Mut nyt mä aloitan syömään. Tai no ihan ekana mä kyllä haluan tutkailla, että mitä kaikkea täältä löytyy. Ja ensi huomio on se, että täällä on aika paljon simpukoita. Ja se, mihin mun silmät oikeasti ekana kiinnitti huomioon, oli se, että täällä on maissia. Mä olin silleen positiivisesti yllättynyt siitä, että tässä on myös kasviksia, että parsakaalia löytyy. Tietenkin ihan älyttömästi noita rapuja ja mereneläviä, mikä on ihanaa. Mutta mun mielestä on ihanaa, että jos on myös jotain raikasta kasvista.
Ja ekana, kun toi pussi tuotiin pöytään, niin mä olin silleen, että oh my god, että kun mä näin, että siellä on vihreitä, sit mä näin oranssia, mä olin silleen, että ei, onko siellä porkkanoita? Jos sä siis tiedät mut, niin sä tiedät, että mä rakastan porkkanoita, mutta ei mä sekoitin vaan ravut porkkanoihin, kun nekin on oransseja. Ja sit se, mikä hämmensi mua, mä olin silleen, että mikä tää on, niin siellä oli myös makkaraa. Voitteko kuvitella, että makkaraa? Me myös tilattiin se valkosipulileipä, mitä tarjoilija suositteli meille, mutta sitä me ei ikinä saatu, niin Valden piti pyytää se uudestaan. Toi kachun kastike, mikä me otettiin dipattavaksi, niin se on tosi valkosipulinen, että jos ei siitä tykkää, niin kansi välttää. Itse en siis kauheasti ollenkaan tykkää valkosipulista, mutta se korealaistyylinen kastike, mikä taisi olla mukbang nimeltä, niin se oli tässä rapujen seassa, niin se oli sellainen vähän tulinen, mutta kuitenkin mun mielestä tosi herkunmakuinen. Siis kattokaa, näyttääkö tää teistä perunalta? Mä olin ihan silleen, että mitä sä Valde syöt? Ja sit se oli silleen, perunaa, kun en mä tunnistanut, että toi oli peruna. Can we have garlic bread? Me tilattiin garlic bread, mutta sitä ei ikinä tullut. Onks tää peruna? Sitten se, jos siis sä mietit, että sä tuut tänne, niin kannattaa tehdä silleen ajoissa pöytävaraus, koska me ei oltais saatu enää illalle pöytävarausta 6 jälkeen, että kello 3 onnistu vielä samalle päivälle. Mä en kestä, kun tää alkaa näyttää tää murhapaikalta, tää ruokailu. Nyt me saatiin muuten tää valkosipulileipä. Ja tää on Helsingin paras valkosipulileipä, vaikka mä en tykkää valkosipulista. Mutta tää leipä on sellainen pullamainen, niin kuin ihana pehmeä pullaleipä, niin herkku. Sitten jos nyt arvostelee vähän tota ruokatahtia, mikä tässä oli, niin mun mielestä tarjoiluaika oli silleen hyvä, että meille tuotiin ne alkutrinkit. Toki niitä ei voinut ollenkaan oikein juoda tuossa samalla kun söi, koska muuten siitä trinkistä olisi tullut sellaista rapuällösosetta. Mutta oli silleen hyvä ruokailutempo, koska aika kuitenkin pian, ehkä 15 minuutin, 10 minuutin jälkeen niistä trinkeistä saatiin toi ruokapöytää. Se kans, mitä mä en heti ekana tajunnut, oli se, että toi pöytä on lämmitetty valmiiksi, niin sit noi ravut pysy kans silleen lämpimänä. Niin se on iso plussa, koska se olisi ällöä, jos ne alkoisi siinä heti jäähtymään. Toinen asia, mitä mä tykkään arvostella ravintoloissa, on niiden toilettitilat, että niitä näyttää, ja täällä on siistit toiletit. Plussaa siitä, että täällä on myös kuivashampoota ja tällaista niin kuin ylimääräistä härpäkettä vessoissa, niin se on oikeasti kiva. Kaiken kaikkiaan toi ravintola oikeasti meni jatkoon. Siis toki toi on sellainen, että oikeasti mättöpaikka. Mutta nytten mä vastailen teidän näihin kysymyksiin, mitä mä sain. Kiitos niistä taas. Täällä on kyllä tullut myös ihan vaan kommentteja. Tää oli mun mielestä hyvä tää, että jos saa antaa asiallista negatiivista palautetta, siis todellakin saa, antakaa myös negatiivista palautetta tai kehitysideoita. Niin se kylmäkaapin uutuuksia videon efektit, editoinnit oli ärsyttävät. Niin anteeksi, mä oon pahoillani. Mulla tuli siinä editoidessakin sellainen olo, että nyt on niinku liikaa efektejä. Te ette ehkä välttämättä tiedä sitä, miten raskasta editointi välillä on, niin mä olin silleen, että ihan sama, että mä haluan vaan julkaista tämän videon, nyt mennään tällä. Mutta lupaan, että tää ei tule toistumaan. Sitten on tällainen, että hei, katsoin sun videoita ja sen jälkeen YouTube ehdotti mulle jotain sun vanhaa vlogia, puhuit siinä mallijutuista, ois kiva kuulla lisää, ootko tehnyt paljon mallintöitä, haaveiletko tai teetkö mallijuttuja edelleen. Mä en ole nyt tehnyt ainakaan 2-3 vuoteen silleen suoraan mitään mallijuttuja. Mutta mä voisin ehkä tästä tehdä silleen erillistä videoa tai kertoa tästä joku päivä silleen enemmän syvällisemmin. Mutta silloin mä tein silleen, että mä kesäsin aika paljon, olin kaikissa erilaisissa muotinäytöksissä mukana. Muun muassa Jukka Rintalaa, Mert Otsamoa, Anne-Mari Pahkalaa. Mun vanhasta IG-tilistä näkyy jonkun verran materiaalia niistä näytöksistä, niin ne on ollut tosi ihonia. Ei ole varsinaisesti kysymys, mutta olisi kiva nähdä sulta YouTubessa tai TikTokissa jotain viikon treenit tai mitä se on päivästä tyylistä. Hei, tätä mulla kysyttiin viimeksi ja mä oon tekemässä näistä aiheista videoa. Ja sit on kysytty, että kauanko ootte Valden kanssa ollut yhdessä ja miten tutustuitte ja asutteko yhdessä. Joo, me ei asuta yhdessä, mä asun yksin, yksiössä, mini-yksiössä, mutta me vietetään totta kai paljon aikaa yhdessä. Ja me ollaan oltu kohta 4 vuotta, miettikää. Ja me tutustuttiin silleen, että Valtsu pyysi mua treffeille. Ja me oltiin jo pitkään silleen viestitelty ja puhuttu keskenään ja sit mä olin silleen, että okei, toi on kiinnostava tyyppi. Sitten me oltiin sovittu silleen, että me nähdään, jos niin kun... Mä olin eka sopinut silleen, että mä näen mun isää, että kun hän on tulossa Lappeenrantaan, niin sitten me käydään isän kanssa syömässä, mutta sitten isä peruutti, niin sitten mä olin silleen Valdelle, että hei, että isä peruutti, että mulla ei ole tänään illalla mitään, että me voidaan tehdä jotain. Ja sitten Valtsu tuli hakemaan mut ajelulle ja me mentiin ajelemaan sen hienolla autolla. Sitten sen jälkeen me mentiin Venniin treffeille. Lappeenrannassa on oikeasti varmaan ainut sellainen treffipaikka. Ja sitten me tutustuttiin siellä. Mä muistan, mulla oli viinilasi kädessä ja mulla niinku täris käsi, kun mä jännitti se. Ehkä me voitais kertoa tää joku kerta yhdessä. Kiva, kun sä kysyit tätä kysymystä. Tää palaute oli hyvä. Kiitos palautteesta. Mä koitan ottaa myös teitä mukaan huonompiinkin hetkiin. Lähtökohtaisesti mulla yleensä menee aina hyvin, mutta tällä hetkellä on vähän sellainen ahistava tilanne. Mutta
Mutta ensi videossa mä otan taas teidät mukaan Helsinkiin. Ja kiitos ihan älyttömästi oikeasti näistä kommenteista ja kysymyksistä. Mä olin niin silleen, mun sydän vaan niinku pakahtui onnesta. Mä näin näitä ekaa kertaa. Nythän mä oon lukenut näitä jo monesti, kun mä oon miettinyt silleen, että mun pitää vastata näihin. Mutta mä vastaan taas ensi videossa lisää kysymyksiin. Mut kiitos, kun sä katsoit tämän videon tänne asti. Muista tilata, muista tykätä ja nähdään siellä seuraavassa videossa, eli Helsingissä. Moi moi!